Joopa joo, tämä päivä mennään vielä 13. päivää elokuuta. Päivä hialisko siinä. Se ei meitä pelkää. Sinne se män puskaan piiloon. Siinä vilahti pölyvässä kaupungin kaiuttimet ja meinasin tuossa vähän kuvata enemmänkin tuossa, mutta rupesivat soittamaan taukomusiikkia noista kaiuttimista ja ne on just tässä jokirannassa, missä meinasin kuvata. Ruoppoavat, tai ei ne ruoppaa. Tuossa ei tokko tuolla kaivinkoneella on ruoppauskauhaa, kun se ei ota tuolta veestä mitään. Se simpsii vaan tuon kanavan reuna. Ois käyty sitä kahtomassa, mutta ei sitä kuvaamisesta tuu mitään, kun hirveä taukomusiikki soi koko ajan noista kaiuttimista. Tekevät varmaan huolto- ja korjaustöitä, niin ne soittaa musiikkia, niin ne tietää missä, onko vikkaa kaiuttimessa sitten. Soittivat puoli tuntia sitä hialiskoa, kun tuossa se kaivinkone on. Ei tästä näe minkälainen kauha sillä on, kun se tekee tuolta toista puolta vaan. Ja tuo kauha on tuolla allalla justiinsa. Ei tuosta nähdä. Minkälainen on kauha? Tuossa käyty kahtomassa minkälaista jälkeä se tekee. Niin, sitä hialiskoa kuvatessa niin oli jäänyt mikrofoni kotiin ja kuvasin kameran omalla mikillä, mutta aika hyvät olosuhteet, ei vissiin paljon ollut tuulta, niin kyllä silläkin ääntä syntyy. Normaalisti niin se on oltava tuo ulkopuolinen mikrofoni, jos vähänkin tuulee, muuten tulee mahdottomasti tuulen kohinoita. Ja muutenkin hälyäänet on paljon paremmin poistettavissa, kun pitää tuon ulkoisen mikrofonin päällä. Täältä tullaan käsiin polettavalla polkupyörällä ukko. Tällä ukolla ei toimi jalat, niin sillä on semmonen. Mutta nyt lähdetään hakemaan se Tuomo sieltä Ajuttajasta. Ei oo pitkä matka tästä. Ollaan vähän aikaisessa, mutta eiköhän siinä meikäläisen aika mene siinä jossakin istuskellessa. En viihtinä jäädä, rupes korpeamaan tuo musiikki, kun ei lopu millään, niin en viihtinä jäädä kotiin. Lähden vähän aikaisemmin. Mennään tästä 309 tien kautta vanhan kaupungin vaniasemalle. Se luultavasti Tuomon vani tuloo siihen, jos ei se sitten hyppää jossain muualla pois. Se saattaa pyörähtää se auto rautatieasemalla ja sitten siinä Lootuksen eessä olevalla pysäkillä. Mennään tuonne päätepysäkille, jos se siihen tullo. Joutahan sitä sitten ajelemaan, jos se puottaa johonkin muualle. Selvä merkki, että kun ollaan Ajuttajassa, niin norsuja tiellä, norsureppanat kävelöö tiellä ja kantaa ihmisiä ihmisten huviksi. Me ollaan perillä tässä noin 40 minuuttia ennen vanin saapumista, sikäli mikäli se saapuu arvioidussa ajassa ja arvioituun paikkaan. Tämä on vaan minun arvio, että mihinkä se tulee. Mutta ei siinä mitään. Mennään juomaan vaikka kokista ja
Katellaan kun ihmiset touhua ja turistit polkoo polkupyörällä siinä. Niitäkin katellaan ja ihmetellään, että minkä maalaisia täällä oikein onkaan. Koskaan ei ole tullut vastaan satunnaisia suomalaisia täällä, mutta montaa muuta kansalaisuutta ja semmosiakin kansalaisuuksia paljon, mitä en puheesta ole tunnistanut. Täällä on vähän karnevaalimeininkiä täällä. Aina iltasella tällä alueella. Just nyt näinä aikoina. Tässä ne aina järjestävät. Onkohan tuo miten tukossa tuo katu, eikä se tähän aikaan päivästä oo. Ei täällä vissiin tähän aikaan päivästä tapahdu mitään, oikein sitten iltasella vasta. On isot teltat laitettu ympäristöön. Ne oikein noista systeemeistä silleen hirveästi välitä, kun mahoton väentungos on ja sitten jos meinaat syyvä tai juua jotakin, niin ei muuta kuin jonota vaikka kuinka kauan ennen kuin saat mitään. Minä yleensä vähän vältän noita tuommoisia paikkoja. Päästään omalle puolelle kaistaa. Tuosta koukataan seuraavasta risteyksestä tuonne Naresuonin puolelle. Tulin tarkoituksella täältä kautta, että saan vähän niinku auton parkkiin sinne puolelle, minnekä nuo minivanit ei pysähy. Ne tahtoo rokottaa sillä toisella puolella, vaikka siinä olisi ihan laillisiakin parkkipaikkoja, niin ne minivanikuskit ajaa pois siitä, kun ne ei mahdu parkkeeraamaan muuten. No niin, nyt me ollaan seuvulla ja täytyy katsoa tuosta joku paikka, missä istahtaa pikkusen. Tuolla ainakin tuolla tien toisella puolella on kiinni ja siellä lukkoo. Bangkokin asema. Motsittiin pääsee siitä. Pääsee sekä ykköseen että kakkoseen. Kakkonen se on se uusi Motsitin asema, mikä ei ole siellä vanhan PTS-linjan vieressä. Mä katsoin, että Tukholman hostelli, mutta ei se ookaan kuin Stockholme. En oo muuten tässä välikössä käynyt koskaan. Pitääpäs käydä kolomassa, että mitä täällä on. Ainakin Singhoa täällä on juotu ja muuta ihan mahottomasti. Siinä on baari, mutta baarit ei ole tähän aikaan auki. Siellä on juomattomat oluset tuolla pöydällä ja siitä on lähdetty niinku kertalaakista. On siellä juomattomia olusia pöydällä vaikka kuinka paljon ja viinoakin on. Ei oo siivottu illalla kun on lähetty. Nähtävästi siivotaan vasta illalla sitten. Seuraavana iltana. En oo tämmöstä paikkoakaan tässä huomannut. Kyllä mä en aina, tää on näköjään tämmönen pienimuotoinen baarikatu. Ne kantaa tähän pöydät ja muut aina illaksi sitten vissiin. Ei tässä ravintelijaa oo kyllä. Nämä on kaikki vaan tämmösiä juottoloita täällä. Hostelli on siellä ja tulloopahan tutkittua aina vähän uusia paikkoja. Mikähän täällä on? Täällä ei oo enää mitään. Sitten loppu tämä systeemi. Ei ollut iso katu tämä.
Tämmönen pikkunen pisto. Mutta siinäkin varmaan hostellissa on suhteellisen rauhallinen asua. Tosi maisemat ei ole tietenkään mitkään mieltä ylentävät, mutta eihän sitä aina hostellissa tarvii muuta kuin, taikka hotellissa yleensäkään, kunhan on sänky ja suihku ja ilmastointi, niin sillä pärjää. Tässä saattaa kyllä illalla tosi olla menoa, kun tässä on näitä baaria, niin voi olla, että musiikin jumputus käy kyllä. Monenlainenkin. Meillä on tässä aikoo ihmetellä, niin ihmetellään. Täällä on joku paikka auki. Mitähän tässä olisi tarjolla? Ei kun taitaa olla näiden minibussikuskien taukopaikka. Ei oo tämä mikään raviteli. No ne saa vettää unet tuossa, silloin sänkykin tuossa. Maria Guesthouse on täällä. Siinä on heti minibussiasema vieressä kaikki mahdolliset guesthouset. Moottoripyöriäkin on myynnissä ja siellä niitä on guesthouseja kujan varressa. Ei tässä oikein ole paikkaa missä istuskella. Täällä on sitten mopotaksiasema ja vessat. Jos ei ole paikkaa istuskella, niin käveleskellään sitten ympärissä. Mennään tuonne tien toiselle puolelle, katsotaan mitä siellä on. Sinne ne varmaan tulloo nuo minibussit. Sitä kun autolla liikkuu pääasiallisesti, niin sitä ei näe läheskään niin paljon paikkoja kuin kävellessä. Mopollakin näkee paljon enemmän paikkoja kuin... Mä en oo yleensä mopolla hiljaisempaa. Täällä on ihan turha odottaa, että joku pysähtyisi suojatielle. Kahvia olisi siinä ja nähtävästikin muuta. Ainakin tuoksusta päätellen. Porsaan jalakoo. Täällä porukka otteloo kyytiä. Bangkokiin päin lähtee nämä kyyvit kaikki tältä asemalta. Ja tulloo. Niin kuin se luki tuossa mainoksissakin. MRT:llekin pääsee, se on siellä Motsit ykkösellä. Sieltä pääsee, kun menee PTS:lle, niin pääsee MRT:lle, mikä on metro. Siinäkin mummo kyseli kyytiä Motsittiin. Ei mulla kyllä ole harmainta hajuakaan, sitä on sitä reilusti yli 10 vuotta, kun on minibussilla tullut tänne, niin en kyllä muista yhtään, että pysähtyykö ne tähän samaan paikkaan. Kai ne tähän tulloo. Tähän nekin. En osaa sanoa, mutta täytyy tuolta kysellä, että mihinkä se tulloo, kunhan se pääsee vähän perille.
Täältä lähtee sitten tuk-tukit. Miau kap. Kyllä ne muistaa aina tarjota kyytiä. Siellä lukko, että 24 tunnin CCTV. Nyt kamerat kuvaa toisiaan. Katsotaanpas mitä täältä löytyy. Tämäkin paikka taitaa olla kiinni. No en tiedä onko tämä kiinni. On siinä ainakin Coca-Cola. Leivon naisia. Siinä olisi juotavaa kyllä. Saapikohan tässä istuskella ulkona? Ne voi olla tämän toisen paikan tuolia, mikä on kiinni. Ja me istumaan tuonne kivetyksen päälle. Joo, ja kyllähän siinä nyt kävi sillä lailla, että Tuomohan se täältä löytyi ja oltiin ihan oikeassa paikassa, vaikka olin vähän epävarma siitä sijainnista. Ja nyt otetaan Mitsu tuosta ja lähdetään lennolle kohti Pamukkia. Suojatie on niin kaukana, että oho, täällä on piuhoja. Kahtelin vaan kamerata. Lähdetään kohti Pamukkia ja ehkä ostellaan vähän saunajuomaa tuosta matkalta. Katsotaan miten käy. Mitsu on meillä täällä. Kyllä ne vaan asioilla on tapana järjestyä ja ihmiset löytyy suuresta 70 miljoonan maastakin. Ei näissä perusmalleissa semmosia hienouksia ole. Joopa joo, ja sehän on sitten jo seuraava päivä, perjantai ja 14. elokuuta. Kello on tällä hetkellä 8:10 aamulla. Ja Tuomo siellä vielä vettää unta kuuppaa ja taisin jollakin videolla mainita, että katsotaan minkälainen aamu on Farangilla ja onko tönkiäinen ja onko naama turvoksissa. No ei tuo naama nyt ihan mahdottomasti turvoksissa on, mutta tönkiäinen kyllä on ja tukkakin on näköjään pystyssä ja meillä oli oikein mukava ilta tuossa. Jutusteltiin ja saunottiin ja otettiin vähän olutta ja no ei oikeastaan ihan vähänkään, mutta aamuyön pikkutunneilla hiippailtiin nukkumaan ja ihan hyvät unet tuossa oli. Ei tarvinnut unen tuloa hirveästi ootella ja eipä siinä, näillä mennään. Minä oon tässä keitellyt jo aamukahvia ja tehnyt videota juupituuppiin ja kaiken näköistä. Tuossa vähän ennen 6 nousin itse ylös, mutta annetaan vieraiden nukkua, niin sitten on taas pirteänä touhuamaan uuteen päivään ja ihmetellään kohta lisää. Joopa joo, ja sitten on otettu pienet suihkut tuossa ja täytyy sanoa, että olo on heti paljon pirteämpi, mutta kyllä se kaipaa jonkinnäköistä pientä tönkiäispakkausta nyt tähän aamuun ja lähden käymään 7, kun tuo saunan vieraskin vielä nukkuu eikä meinaa herätä millään, mutta se on jostain syystä meidän saunan vierailla semmonen tapa, että ne nukkuu melko pitkään. Ja yhdellä henkilöllä siinä on kyllä semmonen ennätys, että kukaan ei oo sitä lyönyt. Terveisiä Tommille. Tommilla on mahdottoman hyvät unenlahjat. Mutta sehän kertoo vaan siitä, että ei ole paljon salattavaa, jos nukkuu hyvin. Silloin ei ole salaisuuksia ja on hyvä omatunto, kun nukkuu hyvin. Ei siinä mitään. Minäkin nukun hyvin, mutta
Minä en yleensä nuku pitkiä unia. Kyllä se taisi 3 tuntiin jäädä. Ehkä vähän vajaa. Se en ole kellosta tarkastanut, mutta vajaaseen 3 tuntiin se jäi unet viime yönäkin. Minulla on semmonen yleensä 4 tuntia, niin semmonen raja, että sen kun saa katseltua pimeäseen nurkkaan, niin sitten on ihan pirteä. Mutta jos se tahtoo kovinkin paljon jäädä alle sinne 4 tunnin, niin sitten saattaa olla semmonen, että päivällä väsyttää. Otinko minä sen puhelimeen? Otin minä sen, mutta mihinkä minä sen laitoin? Väärässä taskussa. Puhelin kuuluu olla täällä taskussa. Me tiedetään, että se on koko ajan matkassa. Nyt lähdetään käymään vaimon Virmalla ja Seiskassa. Joo, täällähän sitä ollaan vaimon kioskilla ja piti hommata tönkiäispakkaus. Tämä perinteinen tönkiäispakkaus. Tämä on hyvä, jos on. Tönkiäinen. Tässä on kaikkea juuri siihen tilanteeseen auttavia hivenaineita ja muita. Siitä se lähtee, tönkiäisen parantaminen. Ja kerran ostin tätä sokeritonta Coca-Colaa, Zeroa ja sanoin silloin, että se on pahoa. Mutta se onkin niin pahoa, että minä olen nykyään ruvennut aina silloin tällöin tätä ostamaan. Tää on niin pahoa, että tää on hyvää. Coca-Cola. Ja tietenkin kun vielä tirvastaan perinteiset kahvit siihen päälle, Neskahveet, niin johan lähtö ja alkaa elämä hymyilemään. Saa nähdä minkälaiset hymyt sieltä lähtee Tuomolta, kun se herää. Kyllä me sanotaan, että saunottiin ja ryypättiin niinku ihan niinku aikamiehet. Että siellä voi olla semmonen tilanne, että sielläkin päässä on pikkusen tönkiäinen, mutta se on hyvin yleinen vieras Varangin saunassa, kun tulloo vieraita, niin tönkiäinen siitä tahtoo tulla aika monelle. Ei oo joka ukolla, ei oo tullut, kun semmosiakin vieraita on ollut, että ei oo nauttinut alkoholijuomia ollenkaan. Silloinhan sitä ei tule, mutta kyllä meille taas Tuomon kanssa nyt tullut. Tönkiäinen vieraaksi. Joopa joo, sitten on tönkiäispakkaukset nautittu ja elämä hymyilee entistä enemmän. En tiedä mitenkä Tuomolla tuolla juurikin valvontakamera hälytti siellä, että siellä liikutaan ja Tuomo näkyy istuvan vähän pääpainuksissa puhelimen kanssa. Siellä alakerran ruokapöydällä. Lähdetään kahtomaan minkälaiset viilikset on Tuomolla siellä. Pannaan vaan purkit ja pullot kierrätykseen ja lähetään. Jaa, tännehän on tullut leikkuupuimuri. Kukahan lie ruppaa puimaan riisiä? Vai onko se vaan ohikulkumatkalla? Nyt lähdetään kysymään tosiaan Tuomolta, minkälaiset tuntemukset on tänä aamuna ja keitellään Tuomolle aamukahvit, niin alkaa elämä hymyilemään. Tuomollakin. Täällähän se vielä istuu. Istuu isäntä. Minä näin sinut tuolta valvontakamerasta, että oot herännyt. Minkälainen on olotila tällä hetkellä? Onko tönkiäinen? Menee nauhalle sitten tämä. Hienoinen, mutta tänään piti rohkeetti vielä, kun ramppaamaan. Jaa, se pitäisi saada jotakin suolaa sitten.
Mitä se pai vinkuu, mitä? Pai vinkuu, niin. Pai se täällä vaan vinkuu, se on mukavata kun tuli isäntä kotiin, onko? Se on mukavata ja Pikki tulee siihen ihmettelemään, missä Piku on. Pikua ei näy missään. Se on yleensä aina tuolla. Joo, mutta ei tästä päivästä sen enempää. Myö niin tässä suunnitellaan päivän touhuja ja ei ole vielä niin kuin minkäännäköistä suunnitelmaa, että mitä touhutaan, mutta juodaan nyt ainakin ensin näin kahvit ja katellaan mitä koiruuksia myö tälle päivää keksitään. Ja minullehan ne on nyt jo 4. aamukahvit, mutta kahvillahan se moottori lähtee käyntiin ja tönkii sen korjauspakkauksella. Ja katellaan huomenna sitten, että mitä tämä päivä tulee tullessaan, niin huomisella videolla, mutta tälle päivää tässä ei ole oikeastaan enää muuta kuin että se on moro.